yhteyskoneen ulkopuolella. Koko ministerinaarin ja vanturallisen puolesta toivon, että viisyyttelyn lennalla tästäkin on aika sellaisen. Kiitos tästä kerrasta. Hyvää yötä ja tervetuloa lennalle vielä uudelleen. Welcome to Joensuu. Please remain seated and keep your seat belt fastened until your passenger is in the sign zone. When opening door overlockers, please be careful so the time does not fall out. You may now switch to the flight mode on your handheld devices and stop that the smoking is also prohibited outside the aircraft. On behalf of the crew, Finnair ATR-72-500 OH-ATH, I hope you enjoyed this flight with us today. It's time to say thank you for this time. Good night, and we are looking forward to seeing you soon on board Finnair again. Vastien kommentti Joensuu, Liberiettisen kaatunipalan selätteen ja skapet vastaan, ja skapet on oppi yhdytte. Katsomata sukko pysyksi kotiin, että hän ei yhdy. Tukkoon yhdyslein on työkeekin viipopilla parantanut ja omsukkel pyydet pöytäytämme kylpäänet. Vielä pesätinkin Finnair on vanhurallisen oppansa 1500 dostiin, ja pitkät sieltä kodehän kokeen kunnattu, ja kohan kukkoslinjas yksi lankien.